wouldn't say that. Wow, that's really good. I wouldn't say that. Wow, that's really good. Ihminen on sadisti. Na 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 na. Nimi Risto Laamanen teille tuttu? Luulis olevan. Kuka se sitten on? Hän on sijoittaja ja liikkeenharjoittaja ja istuu sitä paitsi aika monen yrityksen hallituksessa. Ja pyörittää lisäksi omaa sijoitusyhtiötä. Ei ole kyllä mikään ihme, vaikka ette olisi hänestä kuulleetkaan, nimittäin hän on varsin omalaatuinen. Välttää tiukasti kaikenlaista julkisuutta. Olisimme tekemässä hänen kanssaan diiliin. Arvasit oikein. Hän haluaisi, että me hoidettaisiin hänen firmansa rekrytointi tästä edessä. Henkilöstövaihtuvuus siinä talossa ei ole kaikkein pienimpiä, en tiedä sitten miksi. Mutta yritys on varsin vakavarainen, joten lupaavalta näyttää. Sopimuksessa on vain yksi ehto, mikä on varsin omintakeinen. Meidän pitäisi hankkia hänelle terapeutti. Terapeutti? Ai psykiatri. Sara, ottaisit sä sen huoleksesi? Sullahan on hyvä tatsi sen ikäisiin miehiin. Sä osaat olla tarpeeksi hienovarainen. Jos sä haluut, niin joo. No, mulla on puhelinnumero tuolla, niin siis sä laitat asian heti vireille. Mitäs perjantaina, onks meillä ne firman pippalut? Niin, nyt firma juhlii. Kuka ottais ne järjestääkseen? Jos minä. Olisiko ketään toista? Mä en oo koskaan ennen järkännyt. Olisiko kuitenkin hyvä, jos mä menisin kaveriksi? Mulla on ihan hyvä aika, mulla on löysä viikko. Okei. Tommi ja Ritva ottaa asia hoitaakseen. Oltaisko taas täällä? Mitä jos mennään jollekin extreme-tyyppiselle ekskursiolle vaikka tonne? Ollaan täällä. No eikö se nyt olisi yksinkertaisinta?
Saanko tänä vuonna tuoda ulkopuolisia? Ei. Sähän oot yleensä ollut sitä mieltä, että juhlitaan vaan oman väen parissa. En mä kyllä. Musta olisi jotenkin ihan hauskaa, että olisi vähän ulkopuolisia. Musta on sitä parempi pitää enemmän jengiä. Aivan. Tehdään sitten niin. No tässä on Sara Immonen PRS:stä, hei. Mä saan Janilainelta teidän numeronne. Hän pyysi mua soittaa teille, kun mun täytyisi vähän enemmän tietää tästä terapeutista. Anteeksi, voiko mä auttaa? Hei. Hei, isä. Hei. Mä oon nukkunut tosi huonosti viime aikoina. Nähnyt ihan ihmeellisiä unia. Siinä unessa on vankila. No mä tiedän. No näkehän noita unia. Mitäs siitä? Sara! Maistuuko? Sara! Kiitos. Moi Sara. Moi. Mitäs kuuluu? Miten menee? Ja mulle kans kahvi. Et sä koskaan tehnyt sitä koko lattiamatolla. Älä teekään, mun polvet aivan ruvella. Kiitti. Meit vai? Mä en mene sinne takas. Mä vihaan sitä. Se on oikeesti todella sairas. Äläs nyt, Leena. Eiks tyttärellä ja äidillä on aina... Psykopaatti. Äitiskö? Liioitteletkohan sä nyt vähän? Oikeesti. Sillä ei ole kaikki kotona. Ai ei käy vai? Siksi kun sulla on kaksi jo. Voi mä nukkuu sohvalle, ei se haittaa. Siitä tulee tosi ahdasta. Ja mä teen hirveästi töitä, joka ilta myöhään asti. No entä sitten? Oonhan mä monesti kotonakin yksi. Oot se vai? No se ei oo kyllä hyvä. Siis jonkun pitäisi aina olla siellä. Siis jos lapsi on liian paljon yksin... Mitä säkin siitä tiedät? Tää? Oot sä vai joskus hoitanut lapsi? No en hirveästi. No et niin. En mä oo koskaan väittänytkään, että mä olisin hyvä isä. Eikä musta koskaan tuu. Mitenkään mä pystyisin sunkin tarpeet hoitaa. Ainoa ruoka, mitä mä pystyn tekemään, on paistetut munat. Ole siinä sitten. Sä et haluu mua. Et oo koskaan halunnut. Mä niin sanon. Mikset?
Minne sä meet? Mulla alkaa tuntia. Ei ole helppoa kellään. Soitit sä muuten jo sinne Laamoselle? Joo. Ensin se sanoi, että se on kokouksessa. Sitten se soitti mulle hetken kuluttua takaisin. Mä luulen, että se tarkisti mun numeron. Mitä se sit sanoi? No se oli tosi lyhyt sana. Ei se olisi suostunut millään kertoa, että miksi kaipaa sitä terapeuttia. Sitten mä sanoin sille, että mä pystyn etsiin sopivaa, jos mä en tiedä enempää. No, mutta sä kertoisit kuitenkin. No vältellen, joo. Sillä on ongelmia isänsä kanssa. No, mutta sehän on... Joku 4-5. Osaat sä nyt sanoa, että mikä sun ensimmäinen mielikuva on? Mielikuva? Juu. Mikä se nyt olikaan? Rentoudu vain. Tunnet sä? Hänhän piti tajuntaa ihmistä kuluttavana ja kehitystä hidastavana tekijänä. Mutta pitäisikö siihen aina asettaa paino toimenpiteitä tehtäessä? Kyllä, luonnollisesti. Koska jos hyväksyy, että on olemassa vuoksi, täytyy hyväksyä myös luode. Joten sun mielestä... Uskoisin, että tässä tapauksessa on parasta lähtöä etsimään. Sä olet vielä täällä. Anteeksi, ei ollut tarkoitus säikäyttää. Ei se mitään. Sä oot tehnyt pitkän päivän. Miten se meni? No jaa. Tähän tohon nyt sanois. Aika syvää luotaavaa vai? No vähintäänkin. Olisit nähnyt vaan mitä kaikkea. Mä saatan arvata. Mutta sä oot sentään hengissä. Ja odotan suurella mielenkiinnolla, mitä huominen tuo tullessa. Eli tämän päivän satsista ei jäänyt mitään käteen? No. Ei oikeastaan. Mutta saitte sen sentään vähän vaihtelua. Jotain muuta kuin nää jokapäiväiset jäykät pystyy suolatut tippainsit. No, mun täytyykin tästä. Mä muuten sain sen asunnon. Ihan totta. Joo, ihan keskustassa. Teikö nyt meinaatte sitten? Ei kai me. Se on vaan satunnaisia yöpymisiä varten. Sä voisit tulla käymään joku ilta. Päivä. Joku päivä. Mielelläni. Hyvä. Käyhän nyt kotona edes kääntymässä, missä ikinä se sitten yövytkin. Joo. Morning light comes through the window, fills the room. I saw the darkness has fled. I can see it from my bed. I try not to listen to the voices in my head. Kukaan soittaa? Ei. No, enpähän ole ainut, kun on myöhässä. Tiedät sä, hei, sun on tullut ryppy tohon. Kaikella ystävyydellä. Sä voisit kammata tukkas kaikella ystävyydellä. Se on vaan harmittaa, kun sä et enää itse ikinä saa. Katsottaisko me Ritva tänään niitä bileitä? Tässä on enää pari päivää aikaa.
miten se olisi lounan jälkeen? Joo. Jos sua ei kiinnosta. Kiinnostaa ihan kauheasti. Eikö se näy? Sara, jos sulla on jotain ideoita, niin anna tulla vaan. Hyvät ideat on aina tervetulleita. Hei, voitaisko me hommata niihin sohva? On bileisiin. Niin, Saralla. Et sillä olisi joku, mistä se voisi aloittaa. Ai hei, mitä sä oot vailla? Mä tulin tapaamaan Sara Immosta. Ai, hei. Ootatko hetken, mä soitan, että missä se etana kuppaa. Mikä sun nimi oli? Hannu Jokela. Siis mä oon todella pahoillani. Mut me odotettiin kaikki tänne naista. Me ollaan nimenomaan etsitty varttunutta naishenkilöä. Se oli asiakkaan ehdoton vaatimus. No, mä haluatko, että mä lähden pois? Ei. Otat sä maitoa, sokeria? Ei, kiitos. En mä tiedä. Jotenkin sun nimi on vaan tipahtanut niistä papereista pois. Mä en oikein tiedä, miten se on tapahtunut. Inhimillinen erehdys, niitä sattuu. Ja mä en suinkaan ole aina tällainen, mutta tässä on nyt ollut kaikenmoista. No sähän se varmaan tiedät. No jaa, ehkä niinkin. Siitä teidän asiakkaastanne. Aivan. Nyt sä mietit sitä, kun mä oonkin mies. Niin. Siis mullehan sille ei ole mitään väliä, mutta... Maistuisiko sulle lounas? No nyt on vähän aikaista, mutta mikä ettei. Niin. Musta olisi tyhmä jättää tää tähän, kun sä tulit tänne asti. Na, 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 na. Sä olet oikeesti ensimmäinen täyspäinen ihminen, ketä mä oon haastatellut. Sehän on se vanha sanonta, että sellainen lääkäri, millainen vaiva. Mut mä aion suositella sua Laamaselle. En mä sit tiedä, mitä hän sanoo, mutta... Niin paitsi, jos sä nyt haluat yllättää mut vielä kertomalla kiinnostuksesta New Agea kohtaan, tai että sulla on voimia, tai... Anteeksi. Ei mitään. No nyt kun me ollaan tässä, niin... Voinko mä kysyä yhtä asiaa? Totta kai. Mun yksi ystäväni on ruvennut näkemään aika erikoisia unia. Ja se kysyi multa, että mitä mieltä mä niistä olen. Mut pahahan se on maallikkona sanoa, että muuta kuin, että no outoja ovat. Sä voit varata muuta ajaa, jos sä haluat. En mä puhu nyt itsestäni, vaan tästä ystävästäni, jonka nimi on Pia. No, millaisia nämä unet on? No ne alkaa aina samalla tavalla. Et mä olen vanki. Pia vankilassa. Missä kaikki on? Mä en löydä Ritvaa mistään. Ritva? Kyllä se tässä äsken vielä oli. Kari? En tiedä. Sä otat varmaan Karia. Eiköhän se kohta jo tuu. Ottaisit sä kahvia tai teetä tai keksiä? Pyydät sä sitä soittaa? Joo, totta kai. Se on varmaan juuttunut johonkin kokoukseen tai... Sun tytär kävi tänne. Kävikö? Joo. Mitä hän sanoi? Pyysi soittaa. Se lähti pari minuuttia sitten. Ai niin, Tommi. Mä unohdin. Meidän piti katsoa niitä. Oho, tässä vielä aika. Joo.
Hei, tuu tässä illalla. Mulla on kuvaus. Ikävä kyllä. Tommi, hei. Olitko äsken veskissä? En. Kuin niin? Ei mitään muuta vaan. Kuulostaa varmaan hassulta sun mielestäsi. Ei lainkaan, ei. Epätavalliselta kylläkin, mutta sehän vaan kertoo, että kyseessä on tärkeä uni. Mitä mieltä sä itse olet? Miehiähän siinä on, mutta vääriä miehiä. Mitä mieltä sä oot? Pitäisi tietää vähän taustoista enemmän, mutta kuulostaa siltä, että tää sun ystäväs, niin sitä pelottaa. Pelottaa tavata miestä, pelottaa hankkia lasta. Vankila on pelkojen tyyssiä ja lukkojen, siis tunnelukkojen. Sanoit sä, että nämä unet on toistuvia. Sen kannattaisi ruveta etsimään avainta, jolla se pääsisi ulos sieltä vankilasta. Onko se sun ystäväs kasvanut ilman isää? Tai siis mä luulen niin. Mistä sä sen arvasit? Mahtaisiko se Pia haluta vauvaa, tiedät sä? En mä tiedä. Ei se varmaan ole ajatellut sitä vielä. Mut jos se on jokseenkin samanikäinen kuin sinä, niin se alkaa olla siinä iässä. Mut jos ei tiedä mitä haluaa, niin on vaikea valita. Eli keitä kaikkia miehiä sinä unessa taas olikaan? En mä tiedä. Mut tästä oli jo varmaan iso apu. Kiitos. Otettaisiko me vielä jotain jälkkäriä? Avain. Sara, avain. Miehiä seisoo jonossa, ei muuta kuin valitsemaan. Täällä olisi lättyjä ja mansikkahilloa ja sitten täällä olisi vadelmasorbettia. Kuuntelet jumalauta, mitä mä sanon sulle. Mitä nyt on tapahtunut? Sä olet isä, tajuatko sä? Sun pitää pitää huolta sun tyttärestäs. Ei lapsi ole mikään rukkana, joka heitetään mäkeen, kun siihen kyllästytään. Ootko sä koskaan tullut ajatelleeksi, mitä tapahtuu, kun sun tyttäres on niin iso, että se rupeaa miettimään omaa perhettä? Mihin sä voi uskoa ja luottaa, kun sä annat sille tollasen miehen ja isän mallin? Sun tyttäres on aika fiksu. Harva pystyy tohon, mitä se nyt yrittää tehdä. Häpeäisit vähän. Niin. Et oo vissiin tullut ajatelleeksi. Sara, hei. No. Älä paa nenäs asioihin, jotka ei sulla kuu. Joo.
I cannot see her. I cannot reach her. I cannot feel her. But tonight she's here beside me. She cannot be here. I wish she'd be near. I wish I could breathe her. Jos oot sinä, niin ootko kiltti ja meet pois? Mulle ei maistu nyt. Ja minä vai? Moi. Moi. Mitä toi äsken ehkä oli? No, mä en oikein pidä yllätysvieraista, ainakaan yhdestä sellaisesta. Joo, vai ei maistu? Sä taidat olla kipeä vai? Oliko sulla jotain asiaakin? Mulla vähän sydänhuolia. Ajattelin, että mä voisin vähän purkaa niitä, jos nyt olisi vain joku, kelle puhua. Onhan se ihan mukavaa, mutta kaikki toimii, tiedät sä, niin kuin ihan täysillä. Mut kun en mä tiedä. En mä tiedä mitään muuta kuin sitä. Siis olikohan se muuten Kari, kuka oli tänään leskissä samaan aikaan? Onko toi nyt ihan maailman paras paikka siihen puuhaan? No, mä nyt sitä tiedä, mut. Vitsi, mä olisin toivonut, että se olisi tullut sä. Mutta Kari. Onneksi en ollut. Mut hei, sä oot sanonut, että et sä halua mitään muuta kuin hyvää seksiä. Niin on. Mitä? Miksi täällä ei ole yhtään lakua? Haluatko sä tykkää lakusta? No joo, no mut hei kuitenkin, olisä se nyt kiva mennä edes vaikka välillä vaikka leffaa. Tai puhua joskus. Edes joskus. Sä oot ihastunut. Enkä oo, en mä tiedä. Tiedätkö, sehän on kuitenkin mun eka. Se vei muuta mun... En mä usko, että se siitä on kiinni. Koska mä en ainakaan päästäisi omaa aikaan niin 100 metriä lähemmäs. Mä luulen, että se on vaan kiinni siitä, miltä tuntuu. Et mistä sen avaimen löytää. Siis... Unohda. Mutta ootko sä puhunut sen kanssa? En. Mut kuitenkin. Kato, mä haluaisin, että me tavattais vähän useammin. Ja tiedätkö, mehän voitais muuttaa sen kanssa yhteen. Sun pitää sanoa toisille. Oot sä sitä mieltä? Mm. Mut niinkö sä tekisit? Mä en. Hitto sun kanssa. Yeah.
Ajatteliko se lähtee jo? Haluatko käydä kielimässä Janille? En. Mä haluan pyytää sulta anteeksi. Sä olit ihan oikeassa, ei mulla ole mitään oikeutta puuttua sun asioissa. Ajatteliko sä tulla illalla? Joo, kyllä mä ajattelin tulla. Kiva. Nähdään. Ongintavarusteita vai? No niin. Mä lähdenkin tästä sitten. Monelta sä tuut? Ai illalla vai? Mä tiedän, jaksaks mä tulla ollenkaan. Okei. Okay. Huomiseen sitten. Moi. Näyttää hyvältä. Tulee varmaan hyvät juhlat. Na, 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 na. Toivottavasti näet kauniita unia. Kyllä sinä taas käydä nyt vähän päinvastoin, ikävä kyllä. Moi! Ole hyvä. No moi! Moi! Jaha, kato taas. Tekilaa, saamasi pitää. Arriva! Odota, odota. Ai niin, suola. Mikä toi on? Village people. Onks sulla ollut se joskus aikaisemmin? Ei. Mä käyn vessassa. Missä se Ritva on? Eikö se mitään auttaa sua? Tais mennä veskiin kanssa. Onks Jore täällä? Jaha, no sitten annas toinen. Hyvät juhlat. Jotain ohjelmaakin tulossa, vai? Niin. Mä tulin vaan lähettää muutaman sähköposti, kun jäi päivällä tekemättä. Vaikutti siltä, että siellä ei ole juhlat vielä ihan täydessä vauhdissa. Eikä ne muutu siitä, missä jos täällä ihmiset vaan töitä tekee. Kippis. Kippis. Miten se laama, se terapeutti? Järjesty. Se Hannu kelpas sille. Mikä siellä oli ongelma? Sillä oli vähän vaikeeta isän kanssa. Eiköhän se siitä Hannu auttaa. Se on, kato. Teillä miehillä se oraalinen vaihe. Teidän pitäisi olla kauhean tarkkana sen kanssa. No? Joko sä oot yöpynyt sun uudessa kodissa? Joo, kyllä. Ja uni tuli? Jotenkuten.
No, mut hei, täällähän on ihan hyvät bileet. No sitä mäkin sanoin. Mennäänkö taas siihen? Mä en nyt oikein ymmärrä. Onks sulla... No mikä sitten on? Eiks tää ollut mukavaa? Hei, lopeta toi! Mennään nyt. Tässä on mennyt jo monta päivää ilman. Sä et halua musta mitään muuta. Mikä on? Sä oot niin kauan tyytyväinen, kun mä osaan avata ja sulkea jalkoja. Et säkään kovin tyytymätön oo ollut. Luulet sä, että mulla ei oo tunteita? Kyllä mulla on. Kato, tää nyt ei vaan riitä mulle. Oikeesti. Ei ollenkaan. Mä haluaisin, että me voitais tavata muutenkin. Me voitais myöhemmin muuttaa vaikka yhteen. Ritva! Mä haluan, että me ollaan kunnolla. Ritva! Me tavattiin täällä, mitä sitä on, 2 viikkoa. Eikö nyt mentäis yksi asia kerralla? Mun käsittääkseni tällaista sen pitää alussa ollakin, ettei voi olla irti toisesta. Niin mä oon sen ainakin käsittänyt, vai ajattelit sä, että mä rupeen sua nyt tässä kosimaan? No eihän mä nyt niin sanonut. Mutta jos ei yhtään tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu, niin on se nyt oikeesti tosi vaikeeta ollut. Eihän sitä nyt voi tietääkään, mitä seuraavaksi tapahtuu. Sitähän tässä nyt yritetään ottaa selville, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Tää on nyt ihan sama kuvio kuin pienenä. Sä et osaa olla tyytyväinen siihen, mitä on, oli asiat sitten hyvin tai huonosti. Laulu, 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 laulu. Hetki hiljaisuutta pyydän. Ystävämme Kari Vessalu tässä on luvannut esittää meille lempilaulunsa. Ei mulla oo se. Laulu, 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 laulu. Ja en. Gummiboll och du bollar med mig som du vill. Bumchi bumchi, bumchi bumchi. Blott en gummiboll, raring är vad du gjort mig till. Bumchi bumchi, bumchi bumchi. Jag borde säga nej när jag vet du lurar mig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Down, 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 down. Kari, oota. Sä lähdössä jo? Niin kuin näkyy. No, tehän kello on vasta kuin 10. Tiedän. Ei pidä antaa lasten odottaa liian kauan. Yksin kotona. Mikä tän kaiken oot järjestänyt? No, niin mä ajattelin yllättää sit todella. Mä luulin, että sä oot Lissabonissa. Ei, kun mä tulin 3 viikkoa sitten. Mä piipahdin myös Singaporessa. Ja pikimmiltään työasioissa. Muistat sä? Muistan. Hauskoja koulumuistoja. Aivan, joo. Joo, sulla on aina ollut taipumusta dramatiikkaa. Niin pieniin ylilyönteihin. Sen sä just äsken todistit. No ei silti. Ei ihan hyvin sä laulut ja... Ei se nyt mitään ollut. Joku keksi ehdottaa jotain typerää leikkiä. Sara! Tässä on Sara mun tyttöystävä. Tässä on mun iso. Ei no Heikki. Hei. On hauska tutustua. Niin on. Joo, mä en huomannut, kun taidan olla vähän uppelissa. Joo.
Ops, oi, sori. No, ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitti. No niin. Nuoret. Skål. Pis. Kiitos, pis. Niin, sä olet diplomaatti. No joo. Mielenkiintoista. Varmaan joutuu matkustelemaan kauheasti. No sitähän se tietysti on. No, mitenkäs te kaksi tapasitte? No, siitä ei ole pitkä aika, varmaan kuin 2 kuukautta. Kertonut. Niin kuin... Siis? No, sä kuvittelit, että me ollaan kimpassa, vaikkei me oikeasti oltu. Et en mä ollut päättänyt mitään, mutta Tommi ei halunnut myöntää sitä itselleensä. Niinhän se taisi olla. Niin. Mut me ollaan kauhean rakastuneita. Se on hauskaa se. No, sittenhän saattaa ruveta kuulumaan pienten jalkojen tömistelyä. Oliks tää nyt vähän liian tahdita? Ei. Mut kastroitiin 2 viikkoa sitten, että taitaa olla aika turha miettiä sitä asiaa. Siis mitä? Tommi vitsailee. Just one mile, one die, one kiss, and I'm happy again. I won't stop, won't end, won't give in till I'm happy again. One more try, one lie, one smile, and I'm happy again. One more cut, one shot, no lie, and I'm happy again. Sometimes it's hard to believe, but you better be as lucky as you.